Se on morjesta. Tehdään pieni läpileikkaus, minkälaisia matkailuvaunummallistoja Adrialta löytyy. Morjesta Joonas. Moro Henkka. Minkälaisia vaunuja Adrialta löytyy koukkuun laitettavaksi? Adrialta löytyy 5 eri mallistoa. Löytyy ihan sieltä kevyemmästä 3 vuoden ajan vaunusta sitten pakkasen kestävään talvivaunuun. Mennään kattoo, minkä näköisiä ne oikein on. Ilman muuta. Lähdetään edullisimmasta päästä liikkeelle ja se on Adrian Aviva, joka löytyy tästä. Semmonen puhas 3 vuoden ajan vaunu. Eli ei varsinaista talvivaunusta puhuta, mutta tokihan näillä kyllä talvellakin pystyy reissaamaan. Katsotaan, minkälainen se on sisältö. Varsin tilava istuinryhmä tästäkin löytyy ja on keittiövehkeet, jääkaapit, vessat. Mitä tässä ei ole? No ihan siis sanotaanko, että jos puhutaan näistä 3 vuoden ajan vaunusta, niin yleensä se tulee tuolla vesijärjestelmässä, missä on ne isoimmat erot. Mutta tietysti on toki sitten ikkunoiden paksuudet ja muut ja eristevahvuudet on vähän pienempiä kuin noissa puhutaan talvivaunuista. Säilytystilat näyttää olevan ihan hyvä, kans on kaappeja ylhäällä ja alhaalla ja tuolla sänkyjen päältä. Kyllä tässä perhe mahtuu mukavasti olemaan. Mahtuu ja mahtuu tavaraa ja vaatettakin mukaan, että ei tarvitse sitä huolehtia. Se olisi sitten Altea seuraavaksi ja on ainakin tyylikkäät takavallot ja tää on tämmönen sileä pintainen, vähän erinäköinen. Kurkataan, minkä näköinen se on sisältö. Mitäs ne nyt sitten isoimmat erot on? Ei omaan silmään heti, ehkä vähän on premiumia enemmän, mutta ei ne mitään suuria eroja. Ei, siis suurimmat erothan näissä tulee sitten näissä niin kuin pintamateriaaleissa, mitä on kaapit, että tekniikaltaan hyvin samanlaisia vaunuja tuon Avivan kanssa. Täältä löytyy miehen mittainen jääkaappikin ja suihkutilat, vessatilat. Äskeisessä ei tainnut suihkua olla. Joo, eli tästä löytyy sitten suihku, että äskeisessä ei sitä suihkua ollut ja iso jääkaappi tosissaan, niin sieltä on mukava ottaa tavaraa, ettei ole tuolla lattiatasossa ja saa paljon sitä tavaraa sitten tonne kylmään. Rupesin tätä lämmitintä kattelee, niin onko tää vähän niin kuin sähköpatteri, joka tästä puhaltaa? Joo, se on tommonen, sanotaan S-lämmittimeksi, eli se on tommonen kaminalämmitin, mikä tosta itsessään hohkaa. Sillä on semmonen patteri, mikä hohkaa lämpöä, ja sitten siinä on tommonen lisäilman kierto, eli saa sitten putkea pitkin vähän kierrätettyä ilmaa, puhaltaa ja sitten vähän tasaisemmin jakaa ilmaa. Kaasulämmitteisiä, mutta tässä mallissa on tuo Ultra Heat, eli sähkölämmitys sitten mukaan. Eli pystyy kaasulla ja sähköllä kummallakin. Kyllä. Onko näissä semmoiset akkusysteemit, että pystyy käytännössä yön olemaan ja valojen kanssa touhua ja tällä ei ilman, että on missään sähköverkossa? Kyllä hyvinkin. Toki sähkölämmitin vaatii sitten tuon verkkovirran, että vaunu on liitettynä verkkovirtaan, mutta akut kyllä kestää sen verran, että kyllä valot toimii ja tuo puhalin toimii tuosta ja saadaan sitten jääkaappi saadaan toimimaan kaasulla ja lämmitin kun toimii kaasulla, niin siinä kyllä akku kestää hyvin. Toki jos sitten enemmän virtaa tarvii, niin sitten pystytään asentamaan aurinkopaneelia katolle ja sitä kautta sitten saamaan sitä kestävyyttä enemmän siihen. No nyt malli on action ja ainakin ulkomuoto on tämmönen erikoisen näköinen. Mikäs tän on käyttötarkoitus? Kyllä, tää on varmaan semmonen vaunu, mistä sä tykkäät toiminnan miehenä itse. Eli tämähän on tämmönen Adrian vähän sporttisempi, haettu vähän tommoista pisaran muotoa tuohon ja vähän ulkomuotoa eri lailla kuin noi perinteikkäämmät vaunut. Ne on mukavempia vetää perässä, kun ne on pienempiä vaunuja, mutta täysin löytyy sitten matkailuvaunun varustus sieltä. Löytyy lämmittimet heti ovelta ja vesikraanat, keittiövehkeet, sohvaryhmät. Kyllähän täällä on kaikki. Kyllä, täältä löytyy kaikki. Löytyy sitten vessaa ja suihkuu. Että kaikki löytyy niin kuin noista isommistakin vaunuista. Eli tää on vaan pienemmän kokonen. Se on ketterämpi, nopeampi vetää niin sanotusti. Tulee kevyesti perässä. Joo, ja kyllä tää on ehkä semmonen lifestyle-malli ton ulkomuotonsa mukaan sitten. Se olisi sitten seuraavaksi Adora-malli ja heti huomaa ainakin, että valaistus on erilainen, on vähän lattiamattoa, tämmöistä kivijäljitelmätasoa ja on heti enemmän niin kuin laatua. Kyllä, eli täällä sitten löytyy epäsuoraa valaistusta, rupeaa tulemaan. Lämmittimeen tulee myös iso muutos, eli tässä mallisarjassa on sitten Alden-lämmitys, eli nestekiertolämmitys, sähköisellä lattialämmityksellä. Näitäkin taitaa saada montaa eri mallia, mutta ihan toimivalta tääkin vaikuttaa. Kyllä, joo, että näitä saa ihan pienempää mallia, sitten rupeaa olemaan jo tuommoista isompaa 9-metristä. Tästä heti näkee, että on paljon ikkunoita, isot kattoikkunat, näkyy tää sähköjärjestelmä on tommonen. Tässähän on toi Adria hallintapaneeli, on sitten jo vähän tommonen modernimpi, että siinä sitten pystytään ohjailemaan vaunun valoja ja näkee akkutilanteet ja kaikki muut. Mitäs nää lämmityksiä, näiden ohjauksessa, pystyykö etänä pistää lämpöjä päälle? Adora-mallisarjan on saatavana toi MAH Plussa, millä pystyy sitten lämmitintä ohjaamaan etänä. Eli voi pistää vaunun lämpiä, jos se on vaikka jossain leirintäalueella verkkovirrata kiinni, niin etukäteen. Kyllä, pääsee sitten lämpimään vaunuun. Tää on kumminkin jo vähän kookkaampi vaunu, niin minkälaisella autolla tämmöistä saa vetää? No sehän tietysti riippuu siitä auton vetokyvystä, että sehän selviää auton rekisteriotteesta sitten, paljonko sillä saa vetää.
Se mikä tässä tietysti painoa nostaa on toi aldelämmitys, mutta näissä Adoroissakin lähtee tuota 1,5 tonnin paikkeilla aina tuonne 2,5 tonniin noin kokonaismassat. Nytkö meillä on sitten jäljellä kruunun jalokivi enää, eli paras malli? Eli Alpina-sarja ja se on sitten puhdas talvivaunu. Nyt mennään katsoa sitten mitä tarkoittaa, kun on kaikki mausteet. Kyllä. Akseleita on 2 ja nyt on kyllä mittaa vaunulla sitten melkoisesti. Joo, tää on nyt tää Alpina-mallisarja ja tästä Alpinasta vielä tää isoin vaunu, eli 903 HT. Mittaa on semmonen vajaa 11 metriä ton aisan kanssa. Nyt on melkoinen. Mä käyn tuo perällä, nähdään hetken Joo, päästä. nähdään. Ei täältä taida edes ääni kuulua näin kaukaa. Enka! Kyllä on melkoinen laitos. Joo, kyllä tää on semmonen, että täällä mahtuu jo vaikka piilostakin leikkimään. Kyllä kelpaa. Mitäs niitä varusteita nyt sitten oikein löytyy? Keittiö löytyy etupäästä, siinä saa kokki hääräillä ihan rauhassa. Kyllä. Löytyy mikro, kaasuhuuni ja tää tilaava etukeittiö mahdollistaa sitten paljon laskutilaa, kun tuossa sitten kokkailee. Varusteina muuten niin löytyy sitten tuota Alden lämmitystä, myös Alden nestekiertoinen lattialämmitys. Mahhi Plussa on sitten vakiona näissä Alpina-sarjassa, eli pystyy sitä etäohjausta sitten harrastamaan sen kanssa. Eli mitä tarkoittaa Alde-lämmitys? Se on nestekiertolämmitys, eli tuolla kiertää semmoinen putkisto ja patteristo, mikä sitten tavallaan nestekiertoisesti sen lämmittää. Se mikä Alden etu on tosi paljon siinä talvikäytössä on se, että se lämmittää myös pikkasen tuota rakennetta, jolloin sitten seinät ei hohka niin paljon kylmää talvikäytössä. Tää kun on nyt täysin talvikäyttöönkin suunniteltu, niin mitä se tarkoittaa näissä vesivehkeissä? Eli kaikista Adrian mallistoista löytyy toi tuorevesisäiliö, mikä on sisätiloissa, eli sen suhteen ei ole niin pakkasongelmaa, mutta se mikä näissä Alpina-sarjoissa sitten tulee, niin on toi integroitu harmaa vesisäiliö, mikä sitten on myös lämmitetty tuon Alde-järjestelmän kanssa, joten se vesi pysyy myös talvella sitten siellä harmaa vesisäiliössä niin sulana. Eli tämä talvikelpoisuus tarkoittaa käytännössä sitä, että tämä voi vetää tonne metsätien päähän ja pistää kaasulla lämmöt ja akulla valot ja käydä lämpimässä suihkussa ja ei tarvi olla millään lailla niin kuin mihinkään sähköverkkoon yhteydessä. Juuri näin. Edestä löytyy isompaa pöytäryhmää. Täällä on 2 hengelle hyvä ruokailupaikka. Kaappitilaa joka puolella. Siinä on ilmastointilaitetta, lisää kaappeja, nostettava vuode. Kyllä on viimeisen päälle ja täältä löytyy sitten kylpyhuonetilat. Perältä on erittäin tilava WC, hienot käsienpesut, erilliset suihkut. Mitä tässä ei ole? Joo, eli kyllähän tässä aika lailla kaikki alkaa olemaan, että se mitä tähän sitten saadaan vielä lisää, niin esimerkiksi katolle voidaan laittaa vähän aurinkopaneelia, niin saadaan sitä akun kestoa sitten vähän pidennettyä. Minkälainen tämmöinen on parkkiin pistää, kun mennään tonne ahtaalle matkailualueelle? No kyllähän tässä omat haasteensa on tietysti, kun isosta vaunusta puhuu, mutta siihenkin on löydettävissä ratkaisuja, eli voidaan asentaa esimerkiksi vaunun siirin, millä pystyy sitten tavallaan rullailemaan kaukosäätimen avulla tuon vaunun sitten parkkiin. Eli se irrotetaan ensin koukusta ja sitten ajetaan pelkkä vaunuasemiin. Kyllä, nimenomaan. Tämmöisessä arkikielessä puhutaan moverista. Kyllähän siinä jokaiselle on jotain, vaunumalleja on runsaasti. Raha kiinnostaa ihmisiä. Mitä nämä suurin piirtein kustantaa? No Adrian mallistot lähtee sieltä 20 paikkeilta, että siellä on sitten löytyy tuota Aviva-mallistoa sieltä. Ja sitten kun mennään tähän Alppina isompiin, niin ne on tuolla alle 70 tonnin, niin semmoisen sitten niin sillä saatan kaiken suurimman. Sillä saatan kaiken suurimman ja hyvillä varusteilla vielä. Mitäs toi saatavuus, jos tämmöiseen ostoinnostus iskee, niin saako sen heti vai meneekö siinä vuosi? Ei mene vuotta, että kyllä aika hyvin on saatavuutta tällä hetkellä, mutta toki tapauskohtaisesti ja mallikohtaisesti niin pitää aina katsoa tilanne. Ei muuta kuin vaunukaupoille kaikki. Tervetuloa.